Tehdään Yin-jooga-harjoitus. Aloitetaan selinmakuulta, eli voit käydä sinne omalle alustalle selinmakuulle. Ja otetaan tämän harjoituksen alkuun pieni hengitysharjoitus. Tätä käytetään Astu omalle joogapolullesi verkkokurssiharjoituksissa myös. Hengitä sisään 3 laskien, pidätä 3 laskien ja hengitä ulos 3 laskien. Jos se hengityksen pidätysvaihe tuntuu vaikealta ja joudut pakottamaan sitä, niin sit pidätä vähän vähemmän aikaa. Mutta pikkuhiljaa harjoituksen myötä kaikki kolmion sivut on yhtä pitkiä. Sisäänhengitys, keuhkot täynnä, kaiken pysäyttäminen ja sitten uloshengitys. Hengitysharjoituksia voi tehdä useilla eri tavalla, mutta tämä on yksi semmoinen, mitä on käytetty Astu omalle joogapolullesi kurssilla kaikkien harjoitusten alussa, niin otan sen nyt tällekin videolle mukaan. Omaan tahtiin voit hengitellä siellä muutaman kierroksen kaikessa rauhassa. Ja myös se, että joskus meillä on tosi kiire lähteä liikkeelle eikä malteta pysähtyä ennen harjoitusta. Eikä sitten myöskään harjoituksen jälkeen, että meillä on kiire lähteä, kun tavallaan asanat loppuu, niin sitten lähdetään ilman sitä loppurentoutusta jatkaa matkaan. Mutta se viimeinen sav-asana on yhtä tärkeä osa sitä harjoitusta kuin se alkurentoutuminenkin. Niin siinäkin vähän helpottaa sitä paikallaan pysymistä se, että sulla on siihen kohtaan alkuun jotain tekemistä, vaikka sitten se pieni hengitysharjoitus. Ja mitä enemmän teet, niin sitä helpompaa se pysähtyminen alkaa olemaan niin harjoituksen alussa kuin lopussakin. Ja tee kaikessa rauhassa oma hengityskierros loppuun asti. 3 laskien sisään, 3 laskien pysäytys ja 3 laskien uloshengitys. Ja sitten anna hengityksen hengittää omaan tahtiinsa. Jätä vasen jalka sinne, missä se on, ja halaa oikea polvi syliin. Voit ottaa kiinni polven päältä tai sieltä polven alta, mikä ikinä sulle sopii. Ja jos tuntuu hyvältä pitää jalkaa ihan vaan paikallaan, niin tee niin. Mutta jos tuntuu, että kaipaat siihen pientä liikettä, niin siellä voit vähän pumpata tai pyörittää polvea. Jos tuntuu, että jalka asettuu siihen ihan vaan paikalleen, niin halaa sitä kohti rintakehää. Rentouta vatsa. Rentouta se ylösnoussut jalka. Rentouta hartiat. Vaikka sulla on kädet siellä ylhäällä, niin koita luopua kaikesta kannattelusta, myös siellä hartioissa. Kaikesta siitä kannattelusta, mistä voit luopua. Pysähdyt vaan ja jokaisella uloshengityksellä ehkä huomaat, miten
Jalka alkaa pehmentyä, vatsan seutu alkaa pehmentyä. Hyvä, vapauta sitten jalka. Ihan pienen hetken ajan kuulostele, miltä tuntuu, miten se jalan tuominen vatsan päälle vaikutti. Mikä pääsee taas virtaamaan vapaasti, kun sieltä suoristit jalan. Energia ja kaikki nesteet kehossa pääsee sieltä liikkumaan vapaasti. Anna jalan laskeutua sinne alustalle. Ja huomaa, miten eri tuntunen se on kuin se vasen jalka, mikä ei vielä ole päässyt liikkeelle. Ja sitten halaa vasen jalka syliin. Taas otat kiinni polven päältä tai ehkä sieltä reiden takaa. Mikä ikinä tähän hetkeen sopii. Sormet voi tulla ristiin tai otat sieltä. Mikä ikinä sulle on semmoinen helppo vaihtoehto, millä saat jalan pysymään siellä. Siinä kohtaa, mihin se sulla tänään nousee. Ja taas hartiat rennoiksi, vatsa, jalka, kaikki saa pehmentyä. Ja sit vaan hengittelet hetken. Paitsi että nämä asanat vaikuttaa sinne jalkaan ja lantion seutuun, niin me vaikutetaan näillä myös sinne sisäelinten alueelle, ruoan sulatukseen, aineenvaihduntaan. Hyvä, ja vapauttele sieltä sitten jalka taas toisen viereen ja pysähdy taas hetkeksi kuulostelemaan, mitä tapahtuu, kun vapautat asanan. Sun ei tarvitse mitenkään analysoida, ennemminkin vaan otat vastaan ne tuntemukset, mitkä siellä kehossa tapahtuu. Ehkä huomaat, miten erilaiselta noinkin pienen liikkeen jälkeen sun jalat tuntuu ja lantion seutu tuntuu. Ehkä se laskeutuu vähän vapaammin.
Ja halaa sitten vielä kumpikin jalka yhtä aikaa syliin. Voit ottaa sieltä kummankin polven päältä tai reisien takaa kiinni ja kumpaakin jalkaa yhtä aikaa tuoda kohti rintakehää tai kohti vatsaa. Se voi olla missä ikinä sun jalat onkaan. Hartiat niin rennoiksi kuin mahdollista. Ja sitten pysähdytään hetkeksi tähän hengittämään. Hyvä, ja vapauta jalkapohjat alustaan. Tehdään täältä tuulilasin pyyhkijät. Voit avata kädet sivuille ja antaa polvien kulkea puolelta toiselle. Ihan kevyesti ja pehmeästi. Ja jossain vaiheessa pysäytä hetkeksi jommalle kummalle puolelle. Voit vähän nostaa lantio niin, että saat käännettyä lantioa ehkä vähän sinne samaan suuntaan kuin polvetkin. Saadaan pieni kierto selkään. Rintakehä pysyy kohti kattoa avoimena. Kädet on kumpikin alustassa, hartiat ja lapaluut pysyy alustassa. Muokkaa asentoa niin, että säädät sieltä jalkojen puolelta niin, että sun hartiat ja lapaluut pysyy alustassa. Polvien ei tarvi yltää lattiaan asti. Ja taas vaan hengität. Hyvä, palaat takaisin keskelle ja ennen kuin menet toiselle puolelle, niin muutaman kerran anna jalkojen kulkea puolelta toiselle ja sitten pysäytä polvet toiselle puolelle. Pieni kierto tänne ja taas muokkaat, käännät lantioa, muokkaat jalkojen asennon semmoiseksi, mikä on tälle puolelle hyvä. Edelleen rintakehä avoimena, kumpikin käsi, kumpikin hartia ja lapaluu alustassa.
Ja jatketaan täältä kylkimakuulle. Niin käännä sieltä ylävartalo samalle puolelle kuin missä sun polvet on. Käännyt sinne pieneksi hetkeksi kylkimakuulle. Voit tuoda käsivarren sinne pään alle, niin niskalla on hyvä olla ja koukistat vähän polvia niin, että alaselkä saa pyöristyä. Muutama hengityskierto täällä. Ja sitten jatketaan täältä kohti lapsen lepoasentoa. Autat käsillä, käännyt sieltä kohti konttausasentoa, tuot painon kantapäille ja muokataan lapsen lepoasentoa niin, että avaat jalat niin leveälle kuin hyvältä tuntuu. Saadaan vähän avausta sinne sisäreisiin ja sitten sukelletaan ensin oikea käsi vasemman käden alta neulan silmään ja oikea ohimo tulee alustaan. Löydät sieltä sulle sopiva asennon. Jos kaipaat pehmikettä tai koroketta pään alle, niin tuot sinne tyynyä tai korkeampaa polsteria, korkeampaa tyynyä, mitä ikinä kaipaat. Muokkaat asentoa sulle sopivaksi. Ja jos tuntuu, että kaipaat sinne enemmän koroketta, niin sinne olkapään alle voi jollain lailla tuoda kanssa korokkeen. Voi olla, että sun asento jää tänne ylemmäs, mikä ikinä sulle toimii. Muokkaat omalle keholle sopivan asennon. Eli polvet levälleen, isovarpaat on yhdessä. Paino ensin kohti sinne kantapäitä, pakarat kohti kantapäitä ja sitten toinen käsi sukeltaa toisen alta. Ja nyt oikea käsi sukeltaa vasemman käden alta. Ja sitten ohimo laskeutuu alustaan. Ja taas huolehdit niskan hyvinvoinnista. Eli et käännä päätä niin, että sun korva tulisi alustaan, vaan jätät korvan ilmaan ja ohimo tulee sinne alustaan. Ja taas me ollaan pienessä kierrossa. Ja jos haluat täältä purkaa jo asennon, niin laskeudu päin makuulle. Mutta jos siellä on kaikki vielä ihan hyvin, niin viipyillään vielä pieni hetki.
Ja muutama oma hengityskierto vielä. Ja sen jälkeen vapauta asana ja laskeudu päin makuulle. Niin mä käännyn näin päin, mutta sä voit laskeutua siellä ihan suoraan siitä, missä oot. Oma päinmakuu asento. Ja hetken aikaa ihan vaan annat kehon suoristua ja jalkojen suoristua, kaiken laskeutua sinne alustalle. Voit tuoda otsan kämmenten päälle tai laskea jommankumman posken alustaan. Ja sitten ojennetaan sieltä oikea käsi sivulle, suoraan sivulle ja nyt kuuntele olkapäätä, kuinka pitkälle voit mennä. Käännytään kylkimakuulle sinne suoran käden puoleen. Ja kuulostele, miten sun jalat tulee. Tuleeko ne koukkuun tai ehkä suorana ja jääkö jalat päällekkäin vai nouseeko päällimmäinen jalka sinne selän taakse? Ehkä jalkapohja alustaan tai sitten jollain muulla lailla. Ja vapaa käsi voi olla siellä rintakehän tai kasvojen edessä tukemassa asentoa tai se voi nousta kohti kattoa. Ja voit jättää sen sinne tai sitten laskea sieltä selän taakse, mikä ikinä sulle tuntuu hyvältä. Ja tämä voi tuntua tosi voimakkaalta, niin kuuntelet omia tuntemuksia ja purat asanan takaisin sinne päinmakuulle heti kun siltä tuntuu. Varsinkin jos se siellä suorana oleva käsi alkaa puutua, niin sitten peruuttelet heti pois, kuulostelet tuntemuksia. Ja sitten jos missään tahansa vaiheessa tuntuu siltä, että haluat muokata asentoa, palata vähän takaisinpäin, pienentää sitä, niin teet niin omien tuntemusten mukaan, omaan tahtiin. Ja palaat päinmakuulle, jos siltä tuntuu ennen kuin mä sinne ohjaan. Ja muutama oma hengityskierto, jos vielä oot siellä asanassa. Ja niiden jälkeen kaikessa rauhassa peruuttelet sieltä takaisinpäin makuulle. Purat asennon päinvastaisessa järjestyksessä kuin missä sinne menit. Ja sitten taas pysähdyt hetkeksi päin makuulle.
Ja sitten lähdetään sieltä peruuttamaan takaisin lapsen lepoasentoon. Tehdään toiselle puolelle samat liikkeet. Avaa taas. Avaa taas polvet niin auki kuin hyvältä tuntuu. Saadaan sinne sisäreisiin vähän tuntumaan. Ja nyt on vasemman käden vuoro sukeltaa sieltä oikean käden alta. Ohimo tulee alustaan ja taas kuulostelet, kaipaatko jotain apuvälineitä, tyynyä. Jätä taas korvan ilmaan, ohimo tulee alustaan. Ja jos tarvii muokata jotain kesken asanan, niin sitten muokkaat omaan tahtiin, omien tuntemusten mukaan. Ja taas jos haluat purkaa asanan ennen kuin mä ohjaan pois täältä, niin laskeudut takaisinpäin makuulle. Ja otat muutaman oman hengityskierron vielä siellä ja sitten vapauttelet asanan ja laskeudut taas selin makuulle.
anteeksi päinmakuulle. Laskeudut päinmakuulle niin kuin äskenkin. Ja hetken aikaa taas ihan vaan kuulostelet, miltä tuntuu olla siellä alustaa vasten. Annat jalkojen suoristua, annat kaiken vaan laskeutua. Ja sitten ojennetaan sieltä nyt vasen käsi suoraksi sivulle ja lähdetään kääntyyn sinne vasemman käden puoleen kylkimakuulle. Kuulostelet, mikä on tälle puolelle hyvä asento. Ja tämä puoli voi olla ihan eri tuntunen kuin ensimmäinen puoli. Voi olla, että täällä jalkojen asento on jotenkin ihan erilainen kuin ensimmäisellä puolella. Ehkä tälläkin puolella päällimmäinen jalka jollain lailla kulkee sinne ikään kuin selän taakse. Ehkä tuot vapaan käden kohti kattoa tai lasket sen sieltä selän taakse. Tai ehkä se pysyy sulla siinä rintakehän edessä, kasvojen edessä. Käännät pään niin, että niskalla on hyvä olla. Ja pienennät ja peruuttelet takaisinpäin sitten, kun siltä tuntuu. Ja muutama oma hengityskierto vielä täällä. Ja niiden jälkeen palaat taas päinmakuulle hetken aikaa. Annat kaiken taas laskeutua siihen omalle alustalle. Ja jos sulla on ollut jompikumpi poski kohti alustaa, niin vaihda välillä puolta, vaihda toinen poski alustaan.
Ja sitten käännytään sieltä selinmakuulle. Ja selinmakuulla tuodaan vielä kumpikin polvi vatsan päälle. Ja nyt voit avata polvia, tuoda polvia niin kuin kohti kainaloita ja kääntää jalkapohjat kohti kattoa. Happy Baby-niminen asento. Ote voi olla sieltä reisien alta, tai jos tuntuu hyvältä ja mahdolliselta, niin voit napata varpaista kiinni tai jalkaterän ulkosyrjästä tai sisäsyrjästä, mikä ikinä tuntuu sulle hyvältä ja mahdolliselta. Polvet saa olla ihan reilusti koukussa, jalkapohjat kohti kattoa, polvet 90 asteen kulmassa, jos se on mahdollista. Taas lonkat saa avautua, lantio saa avautua ja täällä voi vähän keinutella puolelta toiselle. Ja taas vaikka kädet on siellä ylhäällä, niin koita vapauttaa hartioita sen verran kuin on mahdollista. Ja nyt kädetkin saa olla ihan rentoina, vähän niin kuin roikkua. Jalat saa pehmentyä. Minkään ei tarvi pyrkiä mihinkään. Annat painovoiman vetää kaikkea alaspäin. Ja muutamat omat hengityskierrot vielä. Anna kaiken pehmentyä. Ja niiden jälkeen vapauttele jalat, vapauttele kädet. Tuo taas jalkapohjat alustaan ja tehdään vielä samat tuulilasin pyyhkijät ja pienet kierrot ennen savasanaa. Eli sama mitä tehtiin siellä alkupuolella. Jalkapohjat alustassa ehkä maton leveydellä ja sitten polvet kulkee puolelta toiselle. Pehmeästi, rauhallisesti, ilman mitään kiirettä, ei tarvi ylettyä mihinkään. Ja jossain vaiheessa pysäyttele toiselle puolelle, muokkaat sinne sulle sopivan kierron. Ja nyt voit tuoda jalat päällekkäin tai ehkä suoristaa toista jalkaa, mikä ikinä sulle tuntuu tässä hetkessä hyvältä. Löydät sieltä omanlaisen kierron, mihin voit taas hetkeksi pysähtyä.
Kumpikin hartia, kumpikin lapaluu alustassa. Kädet saa avautua. Rintakehä avautuu. Ja jos haluat ja jos niskassa tuntuu hyvältä, niin pää voi kääntyä poispäin polvista. Lisätään kiertoa vielä vähäsen kääntämällä päätä eri suuntaan kuin mihin polvet menee. Ja sitten hiljalleen palaat sieltä takaisin keskelle. Pysähdy hetkeksi. Anna selän suoristua. Ehkä ojennat jalatkin suoraksi. Hetken aikaa. Kuulostele taas tuntemuksia. Annat ensimmäisen puolen kierron vapautua. Vapautua kehosta. Kehon vapautua siitä. Ja kuulostele, kuinka erilainen olo on kummallakin puolella kyljessä. Miten se kierto vaikutti sinne sun kehoon. Ja sitten kun olet valmis, voit taas koukistaa polvet, tuoda jalkapohjat alustaan ja lähteä kuljettamaan polvia puolelta toiselle. Muutaman kerran tuulilasin pyyhkiät ennen kuin pysäytät polvet toiselle puolelle ja muokkaat sille puolelle sopivan kierron. Haet sinne sopivan asennon. Tuot ehkä polvet, jalat päällekkäin tai ojennat ehkä alemman jalan tai mikä ikinä sulle tuntuu hyvältä. Varmistat vaan, että rintakehä pysyy avoimena. Kumpikin käsivarsi, hartia, lapaluu pysyy alustassa. Eli muokkaat sieltä jalkojen ja lantion puolelta, ylävartalo pysyy paikallaan. Tai se yläselkä ja hartiaseutu pysyy paikallaan. Pää ehkä kääntyy eri suuntaan kuin polvet. Miltä tuntuu tällä puolella? Ja jos haluat tuoda sinne
jalkojen väliin jotain tyynyä, niin teen niin. Ota muutama oma hengityskierto vielä tälle puolelle. Ja sitten kun tuntuu, että tämän puolen kierto on valmis, niin palaat taas sinne omalle keskilinjalle. Kuulostelet, kaipaisiko sun keho vielä jotain liikettä ennen savasanaa. Vai ootko jo valmis pysähtymään siihen omaan loppurentoutusasentoon, selinmakuulle tai ehkä kylkimakuulle. Jos alaselkään tulee notko, kun oot jalat suorana selinmakuulla, niin tuo tyyny sinne polvitaipeitten alle, koukista polvia, niin se helpottaa sitä alaselän oloa. Ja sit kun oot löytänyt oman savasanan, oman loppurentoutusasennon, niin annat vaan kaiken olla. Kaikkien ilmeitten valua pois kasvoilta. Leuka rentoutuu, otsa on sileä, posket on pehmeät. Niska ja kaula on vapaana, hartiat on vapaat. Rintakehä ja pallea rentoutuu. Alaselkä ja vatsan seutu pehmenee. Koko lantioalue ja jalat rentoutuu. Päästä varpaisiin. Koko keho on ihan pehmeä ja vapaa.
Ja haukotus on merkki siitä, että hermosto rentoutuu, hermosto vapautuu, rauhoittuu.